Omega-3 rasvahappojen terveyshyödyt. Minkä takia näillä on hyvä tutkimusnäyttö, minkä takia näistä puhutaan ja minkä takia minäkin näitä suosittelen. No ensiksikin eniten tutkittu ja tärkein on omega-3 triglyceriidien taso ja laskeva vaikutus. Meta-analyysin tuloksena sen jopa 0,24 millimoolia litrassa, minkä verran sen on vähentänyt triglyceriidien tasoja. Monissa tutkimuksissa se on myöskin parantanut sekä huonon että hyvän kolesterolin tasoa. Omega-3 on sydän- ja verisuonin sairauksilta suojava vaikutus. 19 tutkimuksen meta-analyysissä todettiin, että jokaisen yhden keskihajonnan verran korkeampi omega-3 pitoisuus veressä suojaa sydän- ja verisuonin sairauksen riskiltä 9% verran. Omega-3 on myös verenpainetta laskeva vaikutus. Meta-analyysistä selvisi, että se laskee sekä systoolista että diastoolista, eli ylä- sekä alapainetta, ja mitä korkeampi on verenpaineen lähtötaso, sitä tehokkaampi omega-3 lisä on. Tämä on yksi syy, minkä takia se myös suojaa verisuonin sairauksilta. Omega-3 on verto-ohentava vaikutus, ja sen takia ne suojavat verisuonin tukoksilta. Omega-3 on aspiriinin kaltainen vaikutus, ja ne voimistaa sitä, minkä takia aspiriinin annosta voi omega-3 toimesta vähentää. Omega-3 suojavat vaikutukset ovat verenpainetta alentava vaikutus, verisuonin tukoksia alentava vaikutus, sydän- ja verisuonin sairauksilta suojava vaikutus, että veren rasvoja parantava vaikutus.